Miten se pitää live niitä jollain sovellilla, eikö mikä se on, haarukalla, eikö? Lapiolla. Mä pitää live niitä jollain lapiolla, eikö mitä mun pitää Lyödään. Mitä vittu sä oikein selität? Siis, mitä mun pitää tehdä ton lapion? Pitäis mä tänne? Joo. Joo, peittää ne kolot. Lyödä niin. Ei, ei. Aika väkivaltaiset kuvitelmat sulla tästä pelistä. Mä saisin sen ihme radan jutun junan sinne. Juna. Oh my god. Kyllä on vähän kuin juna. Aseman. Mitä sanoo, et eikö mitään? En mä tiedä, mitä toi sanoo. Pitäisikö mä kokeilla tätä? Pitäisikö mä koe ajaa junaa? En mä tiedä, mitä se toi. Kreinistä. What? Pitääkö... Mitä sun täytyy tehdä? Varaua kreini. Vitun kuuma ja huono olo, kun on kauhean nälkä ja kaikki on huono. Ai ja maa sattuu. En minä tiedä. Oliko se ensin sieltä laiturilta ja jostain majakalluota ja jostain vai miten se meni? No mä löysin täältä, tai tässä oli. Minkä laituriluota? Täältä rannalta. Da. Laituri keskellä jotain metsää. Tosi hyvä, se en mä tiedä, oliks se edes niin. Muistin, no, ei vittu, kyllä. Nyt sattuu päänkin. Kaikki on huonosti. Ei noututa. No, aika lyhyt silta. Pääset tällä sillalla mereen. Mietin nyt, kun joku sitä on kutsuttu ennen sillaksi. Sitten on se, että ei hetkoneen, täällähän ei edes pääse minnekään, niin sitten nimessä laituri. Ja nyt kun pitää vie ne kananmunat, niin nyt ne on tuolla jotenkin hienosti tuolla. Täh. Siis nyt kun mun pitää vie noin munat Haroldille. No niin kun se pakkas ne, saatana. Se vihaa ne. Mitä oikeesti on? Mikä tää on? Häh? Se on kaunis. Mikä toi on? Onks toi joku kuppi? Ai kappas on se. Mä en voi sanoa. Kaikki tietää mikä se on. Mä
näytti vähän pinkiltä paskalla. Nimenomaan.